Tämä on yksi merkittävimmistä suomalaisista rakennetuista kulttuuriympäristöissä, missä me nyt fillaroidaan. Tiesitkö sitä? Uskon kyllä sen. Tämä on aika kaunisti ja upeat huvilat. Ne on rakennettu 1800-luvulla ja osaako yhtään arvioida, että miten monta niitä on? 1000. Ei ihan 1000, mutta 1-0 pois. Meillä on yli 100 huvilaa tää Roissanossa. On sekin aika paljon, ne on upeita. Oh. 50-luvun Suomen ensimmäinen asemakaava-arkkitehtikilpailu. Ja suunnitteluohjeeksi oli annettu, että yhtään taloa ei tarvitse säästää. Se on 50-luvun alkupuolta. Ja se oli muistaakseni 1955, kun se on hyväksytty Turun kaupunginvaltuustossa kilpailun lopputulos. Huvila tietenkin olisi hävitetty ja purettu, kun se suunnitteluohje oli, että yhtään ei tarvitse säilyttää ainuttakaan huvilaa. Mutta silloin sitä ei koskaan toteutettu, sitä kilpailun lopputulosta. Enkä usko, että kukaan tämä haluaa niitä enää hävitettävä. Päinvastoin. Mä luulen, että kaikki haluaa niiden säilyvän. Nehän on aikoinaan rakennettukin laivaväylän kaunistukseksi. Sen takia ne on rannoilla nämä pitsihuvilat. Ja sitähän ne on vieläkin. Me ollaan nyt sitten Rettigin huvilan terassilla. Niin tämähän on ollut niin kuin merivartioston päämaja silloin sodan aikana. Sitten tämä on ollut ravintola. Ja sitten tämä on ollut, mikä tässä siellä on ollut? Että täällä on ollut niin kuin monta tämmöistä päämerkitystä ennen kuin se on tullut sitten kaupungin omistukseen ja yhdistysten vuokrattavaksi. Aikuiskoulutussäätiö on hankkinut tämän omistuksensa vuonna 2000. Tämä on oppilastyönä hyvin pitkälle kunnostettu. 2012 oli avajaiset. Oliko teidän huvilassa pirtuvarasto? Pirtuvarasto en ole vielä ainakaan löytänyt. Kieltolain aikaan niin meren tipoteltiin kanistereita, joita toiset kävivät sitten hakemassa. Onhan täälläkin talossa sellainen ovenkarmissa, sellainen niin siitä, salakaappi, jo. Missä voi pistää. Se me voitaisiin näyttää. Niin. Ravintola-aikana niin täällä tarvittiin piilosille, jos sattui tulemaan tarkastus. Kieltolain aikaan varmaan on ollut Kieltolain aikaan, se on sen takana. Ai. Ehdittiin, kun alakertaan tuli tarkastaja, niin ehdittiin ilmoittamaan tänne ylös, että äkkiä pullot tonne. Ja sitten juotiin vaan teetä.